Kuten näette, sää ei todellakaan ole niin kuin morsian tänään, vaan ulkona on sen verran pilvistä ja epävakaata, että mä nyt ajattelin, että vaikka ulkokausi on vielä niin kuin käynnissä ja päättäjäiset pidettiin tuossa lauantaina, niin mä ajan silti kuitenkin tänään vielä sisällä, kun noita kaikkia jäsenyksiä on kuitenkin vielä jäljellä. Ja se, mitä mä ajattelin, että mitä tänään voitaisiin käsitellä, on se, että kuinka kauan mulla on kestänyt palautua tuosta mahdollisesta koronaviruksesta, mikä mulla oli 6 viikkoa sitten. Eli nostan vähän pointteja siitä, että milloin mä sen sairastin, minkälaisia oireita ja miten käytännössä alkoi se treenaamiseen palautuminen ja niin kuin tämä treeneihin palautuminen siitä ja minkälainen olo ja kyky ajaa on tällä hetkellä versus siihen, että mitä mulla oli ennen sitä. Eli ihan vaikka niin kuin alkajaiseksi mä ajoin 2-3 viikkoa ennen koronaa sairastumista FTP-testin ja silloin pääsin tuonne 300-325 wattia FTP ja kynnystehot oli tullut jossain 250 paikkeilla. Aika paljon ollaan tosiaan tiputtu siitä, eikä ole vieläkään palattu, eli melkoinen kuntokuoppa on tällä hetkellä päällä. Ja niistä taudin oireista sen verran, eli se alkoi suunnilleen 10. päivä maaliskuuta ja alkoi ihan siis sillä, että oli pidemmän aikaa kuumetta ja lihakset kipeät ja näin poispäin. Mutta siitä olisikohan ollut 12-13 päivä, niin kävelin täällä, oli hissikorjauksessa ja jouduin kävelemään 5. kerrokseen portaita pitkin koiran kanssa, kun olin sitä viemässä ulos. Ja siinä 5. kerroksen kohdalla niin huomasin vaan sen, että ilmaa ei enää tullut, eli keuhkojen kapasiteetti oli tippunut joku 85% ja ihan vaan semmoinen, että pikkuinen pihinä oli päällä ja semmoinen hirveä kipu keuhkoissa. Ja sen mukaan mä sitten päättelin, että nyt on pakko olla tää kyseessä, koska sitten kun lääkärin kanssa etänä sitä juteltiin, niin kaikki koronan oireet täytty, oli mennyt makuaistia, oli kuumetta, lihaskipua ja kuivaa yskää ja vatsan kanssa ongelmia. Ja sen jälkeen lääkäri määräsi mut karanteeniin 10 päiväksi. Koska olisi ollut 14 päivää, en tarkalleen muista. Mutta mä olin jo siinä vaiheessa ollut semmoinen vajaa 2 viikkoa etähommissa. Joten se ei nyt sinänsä ihan kauheasti muuttanut sitä sen hetkistä tilannetta, vaan makoilin vaan, kuumeilin. Tuntui, että se ei ollut lähdössä mitenkään pois tää tauti, vaan se kesti todella pitkään. Eli semmoinen 2 viikkoa semmoista pakottavaa päänsärkyä ja kuumetta ja lihaskipua. Ja todella semmoinen sitkeä ikävä tauti. Ja kaikista pahinta siinä oli ehkä just se mökkihöperöityminen, koska ei todellakaan päässyt tekemään mitään ja kaikki sarjat ja muut alkoi käymään loppuun. Välipäivän tärkein valinta, eli mikä pyöräilylippis laitetaan päähän. Mulla on noita varmaan joku 10 tuolla mun kellarissa. Tänään tämmönen Katjushan vanha lakki sopii tämän päivän fiiliksi. No niin, tässä näkyy pyörä. Tässä on nyt satulalaukku ja pullot kiinni toisin kuin eilisissä kuvissa, mutta hyvältä se näyttää vieläkin. Kauan se pysyy puhtaana, kun sen tuollaiselle babywiselle putsaa, koska siinä tulee jotenkin vähän semmoinen likaa hylkivä kalvo siihen myöskin. Mä kyllä tykkään tästä pyörästä, tää on hyvä. Täällä ollaan taas hississä jummissa. Eli siellä on pyörä, treeneri ja meikäläinen. Kaikki niinku sillit salaatissa. Mutta tämän päivän treenistä sen verran, että mä ajattelin vetää sen verran, kun tyttöystävä on tossa nyt ulkona lenkillä, niin joku tommonen 45 minsa on varmaan jotain sweet spot vetoja, koska viikolla on ollut vähän vajavaiset. Viime viikolla vähän vajavaiset treenit, niin
ei nyt vetää ihan hirveitä viitti vetää, eikä oikein aikaa vetää mitään pidempään. Vaan tämmönen over-under tyylinen 45 minuutin juttu, missä mennään tuolla FTPn molemmin puolin kolme tuommoista vähän pidempää blokkia. Ja siellä on sitten varmaan 5 minuutin palauttelut. Mut tää on lähempänä sitä, mitä mä pystyn tänään tekemään. No niin, mä lämmittelen tässä nyt ennen tota Bear Creekia, mut sen verran tosiaan siitä koronasta vielä, että siinä oli sitten semmoinen 1,5 viikkoa taudin kanssa taisteltu, kun se alkoi pikkuhiljaa laantua pois. Ja sen jälkeen alkoi sitten semmoinen todella varovainen paluu liikkumiseen. Eli tosiaan pahimmillaan varmaan 4-5 päivää mä en pystynyt edes kulkemaan kuin sängyn vessan väliä vaan ja söin jotain mehukeittoa. Siitä semmoinen 3 viikkoa mä tein kävelyä koiran kanssa ja sitten loppuun kohde ihan muutamia semmosia 1,5 tunnista tuntiin pk-pätkiä täällä Swiftillä täällä ylhäällä vintillä ja sykkeet nousi siis ihan jostain 100 wattista kattoon ja koitin vaan tehdä sillä tavalla, että kattelin sykkeitä sen 2-3 viikkoa niin, että ne ei nousisi yli 130, koska sitten ei ainakaan niin kuin pitäisi mitään kauheasti pysyviä vammoja tulla itselle. Ja se oli kyllä tosi vaikeaa, tosi turhauttavaa, mutta jaksoin tehdä ja palautusprosessi lähti siitä 3 viikosta käyntiin. Siinä alkulämpät pois alta. Eli siinä oli 380 wattia, millä vedettiin pari lyhyempää overpatkaa. Ja tästä päästäänkin siihen, että mikä mulla on tällä hetkellä niin kuin suurin ongelma tässä treenin palauttelussa. Eli se PK toimii, sitä mä jo pystyn tekemään, mut sitten kun lähdetään tämmöiseen over-under, tyylisiä hommia ja lähelle sitä vanhaa FTPtä, niin jalat pettää niin todella varhaisessa vaiheessa. Eli se, missä mä ajattelin tässä puhua, oli se, että vedettiin tosiaan se Alpdyswift tuossa lauantaina ja mun vatit oli alkuun 280 ja lopussa 214 eri spliteissä, mutta sykkeet oli silti siellä maksimissa. Eli pyöri siellä jossain 160-170 paikkeilla. Ja näin ei todellakaan ollut ennen koronaa. Eli toisin sanoen se semmoinen niin PK-tekeminen onnistuu kyllä. Mutta sitten kun pitäisi lähteä ottaa niitä vehoja, mistä pyöräilykisossa on kyse, niin ne ei onnistu. Ja se on suoraan sanottuna aika persistä. Ja sen takia mä ajattelin, että tämmöiset over-underit, tämän tyyliset jutut, niin auttaa varmaan sitten siinä, että pikkuhiljaa oppii ottaa itsestänsä vain tehoja irti. Ja ei muuta kuin lämmittelyjen kautta ensimmäiseen kunnon vetoon. Vähän jo jännittää. Siinä saa vetää oikeasti aika kovaa. Tässä se ongelma on. Mä oon vetänyt nyt 2 minsaa 290 wattia, 2 minsaa 325 wattia ja näitä molempia 2 kertaa ja siihen lämpät päälle ja mun jaloista ei enää lähe. Aivan paska olo. Eli se aivan tyhjänä jalat, niistä ei vaan lähde mitään. Mä en voi tehdä tällä hetkellä mitään muuta kuin jättää tuo treeni tällä kertaa kesken. Mä en yleensä ikinä jätä treeniä kesken. Mutta ei vaan auta. Pakko vaan jättää kesken ja rullailla vaan tässä joku 1,5 tuntia ja katsoa minkälainen fiilis on. Mutta just nyt niin ei. Se, että milloin mä pääsen vetämään jotain tehovetoja, niin siinä voi mennä hetki, sanotaan 2-3 viikkoa varmaan vielä ennen kuin jaloista irtoaa sillä tavalla, että
uskaltaisi jotain pidempiä tehovetoja mennä. Ja seurankin puolesta pitäisi mennä antaa näytöt tuonne Seutulan kierrokselle, se on semmoinen 30 kilsa TT-pätkä. Mutta oikeasti aika paljon tällä hetkellä niinku pelottaa oman niinku tota tehontuoton puolesta, että 6 viikkoon ei ole vielä palautunut, vaikka on tullut tehtyä oikeasti niinku sille aika järjestelmällisesti hommia sen jälkeen. Kuinka normaalia teidän mielestä, että 2 minuutin vedon jälkeen käsi on näin hielessä? Ei mulla ainakaan ennen koskaan mennyt näin hajalle pienestä tehontuotosta. Ei hitto, mitä tässä tapahtuu. Joku ihan sata varmaan kommentoi sitä, että pitäisi ottaa palautuminen huomioon, ja se on ihan totta, pitää ottaa, ja mä oon ottanutkin sen. Eli mä oon Oura-sormuksesta katsonut, että jos leposyke nousee, jos sykevaihtelu, eli HRV tippuu, tai jos keholämpötila nousee, niin mä oon jättänyt treenin tekemättä tai tein jotain todella löysää tilalle. Ja viimeiset 6 viikkoa sen avulla monitoroinut sitä omaa palautumista. Mutta todellisuus on nyt vaan se, että tässä kestää todella paljon pidempään kuin mä olin ajatellut. Mä olin itse ajatellut, että 6 viikkoa taudin jälkeen niin olisin jo ihan pelikunnossa, mutta kyllä tää vaan niinku nöyräksi vetää. Tästä nähdään, niin kädestä tippuu hikeä ihan pienen veden jälkeen. Viime viikolla treenasin vain kerran ja näyttää siltä, että tälläkin viikolla pitää ottaa tosi iisisti. En mä tiedä, mitä tässä pitää tehdä. No, eikä tässä voi sen kummempaa kuin pyöritellä 150 wattia tässä 20 minsaa ja nöyrtyä, seurata sitä, että koska Oura näyttää taas, että luvut on parempaa suuntaa, ja sitten vetää vaikka ulkona lenkkiä, koska toi sääkin alkaa tuosta pikkuhiljaa parantumaan, niin eiköhän sinnekin päästä, ja sekin ehkä vetää tuota kropan vähemmän ajalle kuin sitten tämmönen sisätreenaaminen. Eli tehdään nyt silleen, että jätetään tehopohjaiset treenit vielä tässä vaiheessa pois. Jatketaan PK-myllytystä. Joku päivä mun pitäisi Seutulan kierros käydä vetämässä. Joku pohja sinne, mutta muuten ihan tämmöistä easy rullailua seuraava viikko kaksi. Katsotaan, miten tää tästä etenee. Kiitti vielä, kun katsoit videon. Treeni ei saatu tänään loppuun asti, mutta jeesas ihan hirveästi, jos painat peukkuu tälle videolle, niin muutkin pyöräilyhenkiset ihmiset näkee tän. Ja toisekseen, niin tosta pääsit katsoa lisää tai tilaamaan, ja tosta pääsit katsoa lisää tai tilaamaan. Kiitti, moi!